Do you like this map? Parking for on the limit. Do you? Do you like this map? Yeah, boy, press the X. It's good. No. No. Oh, no. Hey, you got a like a low rating. Find the biohazard that, that's pretty low. Se on 4/10. Se on niinku IGN sille, että joo, tota, tää peli tää näyttää ihan hyvälle 4/10. Would play again. Mä oikeastaan joku videopeli, mutta ei juuri muuta. Valkyria on tälle, ne on allalla. Yllätys. Okei. Okay. Kuka just tulee perus IGN 4/10 would play again. Mitä? Wii! Wii! I got it! Sain pisteitä. joskus niinku tyyliin 15 vuotta sitten, kun ei vielä tiennyt oikein mitään näitä pelisivustoja, niin aina vaan katsottiin IGN:stä ainakin Samuin kanssa kaikki. Joo, ei siis arvostanut. Ei siis ollut yksi mitään, mä rupesin... GameSpot oli toinen. Mulla ei ollut GameSpot, mulla oli Game Trailers. Mä katsoin GameSpotissa jo. Mä oon nykyään siirtynyt GameSpottiin. Ja sitten VG247. Mistäs me ollaan menossa? Minä menen tälle katolle. Minä luulin, että joku seuraa, mutta haitsake. Minä lähden aina jostain syystä garaagista, mutta nyt ne tietää, että me tullut. Nyt on breach-ukot vaahdossa täällä. No niin kyllä on. Pistaamaan vähän tässä, että onko siellä joku ottamassa meitä vastaan. No, on varmaan. Valkkore heitti sinne Black Eyeta sitten, että varaa okei niin. Minä lähden yläkerrosta, kun ei halua tulla siihen. Rasista on ihan legiitti ajatus kyllä, mutta myönnet. Jaha, mitä? Singsillä oli hommia siellä. Jani ei oo kettaan tässä. Okei. Severi! Minus potattiin, vittu! What the hell? Et ampunut tota kameraa, joka on tässä. AAAAAH! Katos! Yläkerrassa oli kamera. Onneksi sinä kerkesit karkuun. Se oli smoke. Hyvä, hyvä. Nyt niillä on nää kaks. Mute on sitellä. Mutta Valkin tota... Valkin kamera. Onko sehän muteen? Joo, mute on sitellä. Se laittoi kiinni sen ikkunan siitä äsken. Minä sain smokeen sitä sitellä. Äsken. Jaa. Mihin siellä kuolit? Valtista ampui muteen. Valtista. Elikkä molemmat on sitellä. Idiots. Secure-arealla ei oo ketään. Jap. Siellä on muuten passissa joku. Niin on, siellä on se Frosti. Niin sitelle ei oo oikeesti ketään. Vasemmalla, niinku teissä oikealla on Frosti ja vasemmalla on mute. Vittu velkämätti, huomasin samalla kun juoksi. Nyt tulee oikealta. Ei sinun vasemmalta. mute tuli sisälle! Mute on täällä huoneessa. No ei, minä on velkommatiin. Ai niin, joku Niko kuoli, fuck. Vittu, kun sama alku juoksisi, niin huomasit, ei, peli flippi. Ai, se oli tossa, oli toinen. No en ois nähnyt kyllä tuolta. Frosti oli tossa peräässä tuolla. Sille, anna minulle tämä hetki, kiitos. Kimikis mun. Minä tykkään näistä melkein kuolleista ruumista. Yes. Jaha, mitähän minä pelaan, kun minun musta vies vieti. Pulsa. Puzzleman! Se on tosi Severi menee karakea deploya siihen niinku keskelle kaikkea. Mennyt nyt Natoolle ja sitten vaan joo! Minäpäs juoksen tänne ottavan droneja vastaan. Drone! Mä oon täällä! Eikä täältä alla otettu drone. Drone hyppäs sisälle! No vittu, se on sinun ongelma! Armor here! Kiitos, mutta ei hoita hommat viin pojat. Jätkä on pikku nabitun, olpa se. That's you, man! Hey! 5 seconds and counting. Mitähän minä teen? Vitsi kun tuota kattoa olisi pitänyt laittaa. Fuck. Oh, ai Severi, oot oikeesti siellä. Niin tota, pistä ainakin tänne jos voit. Jäät sä Severi sinne? Jäit näköjään. Joo. Selvä. Se oli dude vitsi!
Ei vittu, se oli tuo randomi tuohon. Just a hiding! Kato miten tämä mutee on laittanut nämä romuut tähän. Mikä järki tässä tous on taas ollut? Heitä Ville veikkauksen, ei ole. Ei. Ole. Ei. Jaha. Selvä. Tuo oli kyllä semmonen varmaan mitä kukka ei oottanut. Tatsankka seisoo tuolla. No en. Truppitolta, ei. En minäkään kyllä, jos mä juoksisin kahtosi oikealle sille juoksille. Ai vitsi, tuolla on tökki! Tuleeko siellä Niko tälle? Ha? Tuleeko tälle? Joo, sillä Trona ja äsken, niin lähdin ihan varulta pois. Tää tee... Ha? Great kid. Ai vitsi, niillä on klatsi. Klatsi tulee karaakesta justis. Niin, ja Blackbeard myös. Joo, okei, okay, kaksi tulee karaakesta. Trona ja ajeletus. Nois. Ei pitää. Tuossa on yksi nytten. Se juoksi, se on sun jäl. Se Ashi. Se on siinä ovella, ne on molemmat ovella. Nois. Ai vittu, mulla on kaks hen. Se on siinä ovella vielä. Se hajottaa sitä, hei, minä voin hajottaa se jos. Norinko. Se klätsi kahtoo sitä Brunoissa. En lähde kyllä vittu haastamaan tältä. Ei todellakaan pidä. Se on se auki, niin ei kannata. Ei kannata. Joo, pysytään niin vaan. Nyt seitti smokeen. Se on klätsi ja bukki on jäljellä. Ei, ei kun oottake vaan. Sen pitää tulla siitä, niin ei mitään. Näksää Sami, jos se tulee siitä. En oo ihan varma, riittääkö minun. Sami, jos menet siihen hukkaamassa. Nyt on käytävällä. Nyt menee tuolla. Tuli! Niko, se on siinä. Nice. Niillä on enää klatsi. Se oli sillä... Se kuurettaa, se kuurettaa. Mekä se sitel. Jos me jos... On mentävä. Elkää kaikki mikko samassa. Woo! Kiitos, Sinksi, kun tapoit minut. Näytti pelottavalta, ois mitään. Kattakaapa tämä, kun minä juoksen tuossa eellä. Fuck you! Joo, vittu just tuotakin, että oli kyllä niin huonosti kortti. Eikä ollut, minä olin se meat shield. Kun miettii, että yksi olisi ottanut vaikka se ikkunasta pois, niin se olisi ollut ihan teetissä jätkä. Ika jätkät vaan, samasta röyrytä, mutta muusi se on! Mulla kävi se mies, mulla iski paniikki samalla, kun mä olin silleen, minä juoksen! Kato, Statham ei mieti. Ah niin, totta. Se oli kyllä melkein se kuuret ottanut sen jo. Joo, ei se olisi varmaan ehkä kerinnytkin. Ja jos se olisi avannut, se olisi ampunut suoraan, koska se olisi kuullut sen. Minusta tuntuu tuo veli paremmin kuin mikä mun minun suunnitelma, mikä minä olisin keksinyt. Hei, me voitettiin, se on tärkeä. Niin, sehän sinä on sun. Mitä? En olisi kyllä ikinä uskonut, että saan yhtään tappoa Tatsenkalla tuossa niinku oottavalla nurkassa tuon. Olit sä missä sille? Mä olin sinne ihan niinku heti kun ne kävelee, niin oikealla karaken nurkassa. Näin Ash tuli Crouchissa silleen hiipi ja... Oli jo siellä karaaken sisällä ennen kuin mä rupes ees alkaa. Missä vituussa ne on? Täällä ylhäällä. Nuohas. Vittu tulee. Nyt on fuseelle sitten taas. On hyvä, että se on tommen random. Chance it is kill. Noilla on pymppelikapka. Pymppelikapka. Minä en oo siis ainutkaan sinne. Ulkona. Joo. Ai vittu saatana. Yritti vissi vähän... Just laittu tuolla stiisiin. Vähän ärsyttävä. Ärsyttävä motherfuckers. Motherfucker! Don't touch me, motherfucker. Don't touch me, motherfucker. Tuolta äsken tuli. Oh, hello. Hi, Mark. Oh, hi, Mark. Anyway, how is your sex life? By the way. Asiasta kukka. Siellä oli se veri muuten tuolla käytävällä oli äsken tyyppi. Kukkarukku, kuispanne. Joo, siellä on käytävällä joku bandit. Aha, mun sanoi susta. Tuossa on sitten, eikö piti tuo meidän randomi, ei tarvitse sitä varoittaa mistään kapkarin tyyppistä. Et sä oikein pysty sitä varoittamaan. Voisin mä tietenkin mikkin sanoa. Niin, ai niin, mitä se on sekin mahdollisuus. Ole hiljaa! Vittu! Mikä me kohtuullis on? Minä oon tullu Snoopin kanssa täällä. Täällä tarttuis kyllä Tatsveria täällä minun. Minä oon tässä. I am here! Höh!
Kato ku minä, mulla on hyvä heittokäsi! Now look at my arm. Otin killholen kautta jo. Oi saakeli, vittu et säikä. Oh, kyllä on. Sillä sopa. Kato perki. Tuo on hyvä, kun sä yllätyt itekin sen tapoit jonkun. Ei ku kahtelen tätä tuona. Joo. Siteellä vaati jossain nurkissa varmaan, kun ei näet ulkoa kyllä hirveesti ketään. Todennäköisesti. Näkyvys. Tingasin tuotu, mutta en sano hei. En näe saitilla kyllä kettä. Se oli siellä. Se oli kyllä siellä. Mutta... Se on vaan semmosessa nurkassa. Se juos Niko siitä just, kun katot suoraan eteenpäin siitä reijästä, niin se juos sinne. Sinne, just sinne. Sinne. Siinä ei vittu, kun en, ei osu, niin ei osu. Kyllä nää yks. Se oli saitilla on yks. Se oli siellä käytävän puolella. Tuo oli se, tuo oli mä siinä. Mä tapoin sen. No, okei, okay, joo. Missä se on viimeinen varmaan jossain täällä nurkassa? Oota, hei, vahi, ei mulla drone. Katoppa niinku, ei aerosaittia niinku, vitti että meni niin munkilla. Mulla ei tullu mieleen. Minä olisin, mitä? Onneksi yritti heittää toisen smokea, koska muuta. Arva mitä tossa oli. Sä varmaan luulit, että me tullaan kato sieltä, mistä hibana tuli. Niin tai en mä tiiä. Jos se olisi vaan tullut kahtomaan, niin se olisi sanonut, että molemmat varmaan. Todennäköisesti. Kun me molemmat katsottiin sitten. Ehkä se ja sille riitti. Niin se oli silleen, että shut the fuck up. Yeah, leave. Kuin mitä syviin morjeen. Yeah. Yeah, leave. Fucking idiot. Jääkö se kuule sinua ennä? You won't cut me if you're up, lemur. Sorry for lemurs. Tatsankaa, vittu edelleen. Fuck these bitches. Miten tuo Shinxi on tasolla meidän tommoista huumista? Roo! Nelo! You bitch regular! First the goddamn service, you French idiot! I am the law! I am the law! Mä muuten tukki! Minä on muuten tukki! Mä tukki! Me näemme toisemme! Tukki on! Miks Karl Urban käy onkään sinä Dreddissä? Karl Urban! Karl Ebini! Tuo on... Ai si... No joo, ehkä se yltä. Parastet nauraa omille jutuille. Mutta Jani, se on just se paras, että kun nauraa oksi omille jutuille ja tota... ei niinku... Ei niin. Se on niinku minusta, minusta se on niinku oikeesti vaan paras huumori siinä vaiheessa, kun sä ite ymmärrät, että sä oot silleen jei! Best humor, viskattu vielä. This is the best humor, best humor. Best humor, best humor. Mihinkö mä laitsin mun Miraa-ikkunaa? Pitäisikö laittaa tänne käytävälle? Uiti, mä laitan pyssyt tänne ensin. Minä laitan tähän. En tiedä tossa... kannattaako... Ai kun niin tossa on joo. Tästä näkee tuon huone. Tässäkään ei ois huone kyllä ollut, mutta... No, se on nyt siinä. Ei, jos se on enää. It's fine, it's fine, it's fine. It's fine, it's fine! Toivottavasti niille vaan Twitchiin. No, joo. Nyt kun sanoit, niin... Ne aiheuttanut tietokoneen. Minä häkkäröin vähän tietokonetta. Eli tuolta tullo. Kai. Tää jätkä kyllä todella kunnostautuu. Ai niin, että glatsi kuoli, nice. Oliko se glatsi oikein? Oli. Ui vittu, tuolla auki tuolla saatana. Kolme windows, elikkä kolme on siellä ikkunoissa, eli varo vasta. Joo, paini kyllä vittuun sitten. Just sille elää. Näet sä Nikoa mitenkä? Minä yritin ampua sitä. Siinä se on. Ai se ampuu. Oh man. Miten ihmeellä se on? Siinä on easy kill, jos furkulpoppi kahtoo. Vittu minäkin. Mä yritän kahtoo sinne. No, on tullut. Ai vahkeen. Niin siis ikkunasta. Ei, se on vähän huonossa kulmassa. Snoop, why? Täältä tulee kuin kilpivekko. Minua spottaa. Okay. No minusta täällä on jossain spottaa. Kuka se hajoo? En tiiä.
Fuck. Twitch varmaan. Mä sitä, että me ollaan vähän kyseessä. Ei se voinut olla Twitch, kun se on nyt ruvunut jammarit. No kun sinä oot siellä! Miten me edes päästään? Ei mitenkään. Vittu! Tuossa se on se, se on... Okei, sieltä meistä tulee granaatti. Nyt tulee. Se, tuo Breach on varmaan tuo hipana. Joo. Oh shit. Näköjään. Tulevat sinne toisessa terve. Se toinen tulee, Sami, sitä sinun puolelta. Joo. Nyt se on käytävä. Aha! What the hell? Laimasta suunnasta näköjään. Blackbird on niinku siellä isossa huomassa. Ihan tossa minun. Mitä? Joo. Kylläpä sille jäi vähän HP. Kilipi mies. What the hell? Moro! Tänk. Jos hän varmaan melee kilkit tossa. Hyökätään. Vesalataan! Vallaton. Hei hei, Wilberi. Hei hei, Wilberi. Vaikka jos menevät alas, niin se on kyllä ihan... Yhtä tyhjän kanssa. Hei, wake up! Ja sitten hyvä. Gordon Ramsay. Ah, nyt. Se oli silleen, ehkä minä olenkin. Haluan. Herään nyt todellisen minäänsä. Niin minä. Ovat varmaan alas. Ilmeisesti ei ollut ylhäällä. No ei oo kyllä alhaallakaan. Joo, alhaalla on kanssa hiljasta. Hui vitsi tuon pättä. Sit se on varmaan tuo sama, missä myö oltiin äsken. Joo, niin joo, totta. Ammuskelipa vähän kamaira tossa niitä. Niin minäkin. Joo, täällä on liikettä. Ne on sillä perässä. Eiku what? Mikä? Hei hei, Wilberi. Eiku what the hei? Sama paikka missä ne oli viin. Niin okei. Ei tarvi huutaa. Se on vähän kuin hakkas päätä seinä. Only not. Varaukarasi ulkona juoksijoita. Sain frostia. Valkki on tuossa kamerassa. Arvasin. 2 minuuttia sitä kamerasta ja tuli ulos hakemaan. Arvasin. Jään ronaittamaan tossa. Ihan omaa mukaan liian. Tuo ärsyttävä, kun se kamera näkee suoraan siihen sinun spawnin tossa. Jep. Onks ne pitänyt jossain vaiheessa tota parantaa sitä spawnikillausta? Jossain, että ne tekee ne muutokset niin mappeihin. Operation Health, vituusti on ollut hyötyä. Mitä tuo? Minun terveys ei oo kyllä ainakaan parantunut tästä. Ei meijänkään. Mä en tiedä oikein mitä spawnikillamiselle voi tai pitäis tehdä. Et, kyllä se on yleensä aina ihan omaa hölmöttä, että siihen kuuluu. Se on totta kyllä. Mistä mulla on ammut? Sings ainakin on down. Meipäs mennä kahtamaan tätä Shinsia. Otin Frost. Ai se on vittu welcome mati, se fuck. Se Frost oli vissi menossa hakemaan. Ai saatana, portasta tulee. Come on, sorry, vittu kun ammu. Ei se haittu. Oh man. Estit sen interrogationi. Niin. Oi! Okay. Joo, Sings on täällä sisällä melkein. Täällä se kai. No vittu! Nyt ei kyllä oikeesti osaa ampua. Mistä sinut otettiin? Bandiitti on siellä portaissa oli. Toinen on saitin. Tää jakaali yrittää sitä vähän. Sillä on vähän HP:tä sillä bandiitilla. Minuutti. Oh, äijä. Oh man. Nyt on saitilla mulle. Tossa jii. Siinä se pyörii sinä... Oikeel. Jep, siin! Varovasti, ettei tuu hakee. Tulee. Varovasti tuossa vasemmalta flankki. 35 sekuntia. Ah, tässä on Terminator. Okei, mä pääsin näyttämään tänne, mitä tää peliä pelaa. Herra jumala!
Mpfiikko! Niin, bleh! God damn! Onneksi se veri just sitä ennen sanoit silleen, että anna kun minä näytän miten te pelaat. Hei, mulla oli full Terminator mode, ei silloin kato tämän jalkoon. Jos mä olisin nähnyt vihollisen, niin mä olisin kyllä ampunut. Nä. No mutta minä hyväksyn. Tässä on open arena. Nä. Mikä se? Se on se pikku keittiö samassa. Aani se! Sitä mulla on ihan hyvin hoidettu. Hei! Ei mitään. Miks se on viimeinenkin? Hei, Wilberi! Onneks on laistua jos on... Kuha on vaan castle ja... Mutta niin, tätä on hyvä defoita. Tänne castle meininki ja joo, elähättele. Poutiainen! Ai muuten, hyvä että sä laitat niitä seiniä. Ei sillä on mitään väliä vaikka ne löytää. Twitchin drone, fuck you! Vitti minä otan ton kiinni ton Twitchin drone. Yeah, sai sen! Mitähän meidän kannas lattas? Juoksi vaan puolet mapista sinne. Se ei varmaan päättyy vaan. Jos patattiin, what the fuck? Yläkärtki jos on hyvä kyllä olla. Totta, höpötät. Mulla on se yksi vieläkin. Onko se auki se yläkärtki? Mä lähden siinä. Pistä Sami tää kiinni uusi. Joo. Jaha! Hei! Täällä ammutaan. Onks se ikkuna joo? Niinpä tietysti. On. Jep, sieltä ikkunasta ne ammut. Se on se yleinen, mistä nyt... Voi vitu vittu saatana! Ikkunasta. Äkkuna! Hei, Wilberi. Tulevat rakeilla tänne myös. Voi perse! Okei, elikkä ne tullaan yllältä. Kans. Joo. Ois tänny aimin kahta se katto. No joo, eipä keriin. Oh! Nice. Hui saaklit säikäi! Oi mitä? Aha! Klatsi. Just kun oisin ampunut nytten jonkun ton mikä super ninosterin, niin... Niin tästä. No, jaha. Tuolta lähti kanssa no... Hei, on drone. Thatcheri viskas paskattuna. Joo, yks Black Eyekin on lähtenyt näin jossain. Sinks! Ai! Ai, se klatsi on sisällä! Noin paska. Se klatsi on sisällä. No, minä täällä vähän se on silleen, ai. Ai. Onko tässä mun vasemmalla, jos... Se on. On pakko olla, koska... Kontesta. Tuo pyssy on tässä. Joo, siellä se. Siellä savuussa se on. Joo, vasemmalla jossa. Siellä se on. Uah! Ei, ja sielläkin oli joku. Ei mitenkään. Tuli pojat siinä. Vittu, alku meni tossa hyvin niistä. Ei mitään, GG. No, vaan pot... niinku... oli vaan paljon parempia lopussa. Voi hei. Ei se mitään, toi oli silti hyvä matsi. Ei mua haittaa toi häviäminen. No ihan okko. Minä on haittakin. Minä palasin ehkä huomioon. Milloinkä Jani sinua ei haittas, että sä häviät? No minä kyllä mieluummin voittasin, en tee.